Hei vaan kaikille ja tervetuloa seuraan. Minä olen Emmi ja tänään ajattelin näyttää teille tällaisen valmistaudu kanssani päivään video. Poikani yrittää nukkua tuolla taustalla, mutta siitä ei varmasti tule yhtään mitään, joten katsotaan kumpi tässä puhuu tässä videolla, puhunko minä vai puhunko poika. Mutta lähdetään ihan ensimmäisenä kimittämään hiukset sivuille. Ja lähdetään kosteuttamalla kasvot, eli käytän tähän ihan peruskasvorasta. Ja lähdössä tänään asioita hoitelemaan, joten ajattelin tehdä tällaisen nopean ja pikaisen valmistaudu kanssani päivään meikin. Ja ajattelin kokeilla ihan hyvin neutraalia tällaista, voisin melkein sanoa, no makeup-tyyliä. Hyvin neutraaleita ja kevyitä sävyjä. Nyt siellä on näin Itsellä näin talvella on hyvin pintakuiva iho ja joudun käyttämään ihan kunnon rasvaista rasvaa kosteuttamaan ihoa. Jos jollain on hyviä vinkkejä, mitä olisi tällä hetkellä hyviä kosteusrasvoja saatavilla, niin laittakaa kommenttia tuonne alapuolelle. Näin. Seuraavaksi otan ihan Tony Moly Pure Aura Making kiinnitysreitä. Ja odotetaan hetki. Eli annetaan kosteusvoiteen ja ton meikin kiinnityspreen hetken aikaa vaikuttaa iholla ennen kuin lähdetään levitetään meikin pohjustusainetta. Eli tänään meikin pohjustusaineena käytän Smashboxin Photo Finish meikin pohjustusainetta. Mulla on hyvin tällainen, voisi sanoa silikoonimainen, hyvin kevyt koostumukseltaan. Olen tykännyt tuosta todella paljon ja tuo alkaa, kuten näette, tämä on melkein aivan loppu. Tämä todellakin on niin älyttömän hyvä tuote, että tämä pitää kyllä meikin paikallaan koko päivän ajan. Pieni määrä tuotetta riittää. Jos joku miettii, minkä takia meikin poistusainetta kannattaa käyttää meikin alla, niin se vaan on oikeastaan, että se meikkivoide pysyy paljon pidempään iholla ja paikallaan. Ja sama asiahan on tietenkin noissa silmämeikin pohjustusaine. Luomet pohjustetaan, niin tavallaan se luomiväri tulee paljon paremmin esiin ja luomiväri kestää paljon pitempään luomilla, varsinkin jos on öljyiset luomet. Seuraavaksi, mitäs meikkivoidetta mä tänään käyttäisin? Tänään käytän meikkivoitena Revlonin Photo Ready -meikkivoidetta, kuten yleensä. Ja otan minun kabukiharjan ja lähden viemään tuotetta kasvoille. Tällä kertaa haluan, että meikkivoide tavallaan on vaan ainoastaan peittämässä suurimman osan ihon punaisuudesta, mitä minulla on näin tyypillisenä punapäänä. Ja haluan kuitenkin oman ihon näkyvän vielä läpi. Haluan tästä meikistä hyvin luonnollisen näköisen. Lisään vielä hiukan meikkivoidetta niihin kohtiin, minnekä jäi tällaista punaisuutta liikaa omasta mielestäni. Haluan meikin kuitenkin olevan hyvin luonnollinen, mutta kuitenkin peittävä. Tämän jälkeen otan ihan perus tällaista peitevoidetta ja tämä on Rimmelin Stay Matte. Peitevoidetta sävyssä Soft Fiber. Nostaa tänne silmien alle. Hiukan tälleen kolmiomuotoisesti. Tämä myöskin tavallaan raikastaa ilmettä. Toimii niin sanotusti highlighterina ja peitevoitena samanaikaisesti. Eli otan taas tämän nimettömän. Lähden levittämään tuotteen iholle. Muistakaa laittaa vähän nenänpieliinkin.
peitevoidetta, koska sinne jää yleensäkin piiloon sellainen pieni vako, mihinkä yleensä jää sitä ylimääräistä punaisuutta. Olet otettavasti aurinkaarelle. Hiukan huulen alle. Tämä saa huulet näyttämään paljon huulemmalle. Ja huulet tavallaan ponnahtaa hiukan enemmän esiin. Hyvin pidetään simppelinä koko kasvo. Seuraavaksi otan tätä Elfin puuteria ja kokeilen tätä ihan ensimmäistä kertaa. Siitä jos ei ole joku nähnyt, niin olen tehnyt sen Elf-ostoksia videon, niin laitan linkkiä jonnekin tonne joko tonne tai alapuolelle, niin sen voi käydä katsomassa, jos jotakin kiinnostaa, mutta testataan ihan ensimmäistä kertaa. Mitäs mieltä ollaan tästä Elfin puuterista? Piti käydä avaamassa ovi, kun postelioni kävi. Mitähän kivaa sieltä löytyy. Sen näette ehkä myöhemmin. Tää puuteri on ihan jees. Ei mikään ihmeellinen, mutta hoitaa homman. Itse asiassa tää on hyvin tällainen kevyt koostumukseltaan. Ja tää tuntuu todella miellyttävälle iholle. Itse asiassa tää jättää ihon todella kuivaksi. Voisi sanoa hyvällä tavalla kuivaksi. Eli tää enemmänkin tavallaan on hyvin mattapintainen puuteri. Tässä ei ole todellakaan mitään kimalletta tai muuta. Tää on peruspuuteri ja tää toimii yllättävän hyvin. Katsotaan miten tämä toimii sitten pitkän päivän jälkeen. Mutta nyt ainakin tää vaikuttaa todella hyvälle. Ei pöllönkin. Tässä ootte mieltä. Onko joku muu kokeillut tätä läpikuultavaa mattapintaista puuteria? Jos joku on kokeillut, niin laittakaa tuonne kommenttia ja kertokaa omaa mielipide kyseisestä tuotteesta. Itse ainakin tykkään tästä. Tää jättää kasvot todella kivan tuntuiseksi. Seuraavaksi otan ihan perus aurinkopuuteria. Harjoistan ihan kasvoja ihan pituisen verran. Sen jälkeen otan ihan Elfin Baked Blush. Ja tää taitaa olla sävyssä Inktastic. Erittäin kaunis tällainen vaalea helmiehen sävy. Ja tuosta tänne poskipäille, hiukan tänne varjostuksen alapuolelle. Niin tuo varjostus tulee vähän pikkasen enemmän esiin. Poskipunana käytän Elfin omaa poskipunaa tämän varjostuspuuterin vieressä. Ja otan tällaisen pienen poskipunan siveltimen ja tuon sitä tänne poskille. Lisään hiukan tänne poskipunaa myöskin tänne ohimoille. Tällä saadaan vähän väriä. Mutta jos käytät hirveän tummaa poskipunaa, niin älä lisää, mutta tää on tämmönen hyvin kevyt sävy. Tuota voi lisätä hiukan tänne ohimoille. Voit myös laittaa sinne tota aurinkopuuteria, mutta itse nyt laitoin hiukan tonne poskipunaa. Otan vielä ton Elfin Radiance Enhancer, eli tällaista voisi sanoa kultavoidetta, valovoidetta. Ehkä enemmänkin voisi sanoa tällaista kultavoidetta. Ja tämä on tällaisessa ihmepakkauksessa ja tää vuotaa vaikka sun nistakohasta tuota tuotetta. Mutta itse nyt lisään sitä ihan todella pienen määrän vielä tonne. Tämä antaa kivan kyllä hohteen, mutta ei ole mikään must-tuote. Ei ole kyllä ihan maailman paras. Tai sitten minulla on vaan viallinen tuote. Lisään sitä myös tonne amorinkaarelle asti. Lisään hiukan tonne poskille myöskin kultaa ton poskipunan kanssa. Ja siihen käytän tätä Elf Baked Blushin. Ja tämä oli Peachy Cheeky. Ihana kielimongerus. Ja lisään sitä ihan aavistuksen verran tuomaan vielä lisää sävyä ja kultaa. Otan tän Etudehaussin kulmakarvakynän ja ensinnäkin harjan kulmat siihen asentoon, missä ne täytyy olla. Ja sävytän ihan pienen määrän kulmia. Haluan kulmia olevan
hyvin luonnolliset, mutta kuitenkin, että missä on vähän ryhtiä. Seuraavaksi otetaan kulmakarvan väriä hiukan ja täytetään tällaisia pieniä aukkokohtia, vieden väriä tosi pienellä tavalla tänne kulmiin. Niin. Otan Too Facedin Eyeshadow Insurance silmämeikin pohjustusainetta ja vien sitä hituusen tänne luomelle ihan kevyesti. Minkälaista kovaa luomivärilukkia me teet tänään, vaan ihan hyvin simppelinä pidämme silmät. Mutta kuitenkin on ihan hyvä pohjustaa luomet ennen luomivärin laittamista. Tänään käytän Wet n Wildin Color Iconi Vanity palettia. Eli tuota vaaleinta sävyä tuosta paletista. Ja otan ihan tällaisen perus isohkon litteän harjan. Ja tuon sitä tänne kulmaluulle. Ja hiukan tänne luomialueelle. Eli tuon sitä tänne sävyä ihan reippaasti. Tämä toimii samalla myöskin vähän tämmöisenä puuterina luomella. Sitten otan ihan tämmöisen vähän isomman päivityssivältimen. Ja otan ton paletin vaaleinta ruskeaa sävyä. Ja tuon sitä tänne luomivakoon. Haluan kuitenkin, että luomella on jonkinlaista muotoa. Tuon sitä hiukan tällä lailla enemmän tänne luomivausta ylöspäin. Hiukan pyöritellä. Sitten otan tuota toisiksi tunnilta ruskeata sävyä ja tuon sitä kanssa tuonne luomivakoon. Mutta ainoastaan pidän sen sävyn täällä ulkonurkan tuntumassa. Eli otan mustaa kajalia ja rajaan ainoastaan nämä vesirajat, eli en tuo rajasta ollenkaan tuonne luomelle, mutta nämä vesirajat tältä ylhäältä rajaan. Saapi tavallaan, kuten näette, niin se antaa silmälle sellaista muotoa ja sitten silmälipset saapi näyttää huomattavasti isommille. Hyvä kikka, millä saapi tämän vesirajan esiin, on esimerkiksi, että otat pikkirillin ja nostat luomea ylöspäin. Helpottaa kummasti. Eikä silmien tarvitse kauheasti vedistellä. Sitten ei kun lisätään ripsiväriä ja tätä saa lisätä ihan reilusti tähän meikkiluukkiin. Nyt siellä on niin onnettoman lyhyet ripset, että tätä saa oikein lisätä oikein urakalla, jos meinaa ripset saa oikein esiin. Noin mainita, että käytän ripsivärinä Maybellinin Lash Stiletto ripsiväri. Mikähän kumma juttu siinäkin on, että kun ripsiväriä laittaa, niin täytyy suu olla sepposen siellä. Tästä on niin keskittynyt vai onko se siitä, että sä pitän silmä jotenkin paremmin auki? Kuten näette, että olen kimpun verran sotkenut tuota ripsirajaa tuolta, niin yksi pieni vinkki on esimerkiksi, kun sotkee luomen ripsiväriä, niin odottaa hetken, että se ripsiväri on kerennyt ihan kuivua, niin topsipuikolla sen voi sitten sutaista pois ja se lähtee ihan kuin leikki. Huulilla tänään ajattelin käyttää hyvin nudea sävyä ja sekoittelen näitä Free Concept Icen huulimaaleja apuna käyttäen. Otan tätä Mink Beige-sävyä aavistuksen verran. Modern White-sävyn. Tää otan ihan aavistuksen. Kuten näette, en hirveen isoja määriä käytä. Ja sitten otan ihan tätä Wild Yellow. Ja sitten vielä otan Wild Yellow. Eli ihan pieniä määriä. Tuotetta riittää. Otan pienen huuliharjan ja sekoitan sävyyn tässä kämmenen takaosassa. Oranssi on näköinen tässä. Katsotaan, minkä näköinen se on sitten huuli.
on vähän ehkä turhan oranssi minun makuun, joten otan tota Mink Beige-sävyä ihan itsestään tuossa ja lisään sitä vielä tänne huulille. No, se nyt on himpun verran ehkä oranssihtavaan menevä sävy nyt jostain kummasta. Pistän siihen jotain nude huulikiiltoa vielä päälle, niin se ehkä siitä vähän paranee. Mutta ainakin pohja pysyy. Ne on hyvin pigmentikkäitä, nää yleensä tapraa hiukan kämmeniä. Eli saa ihan kunnolla pestä ihan käsiä, että tuo sävy lähtee pois ja sen jättää siihen vielä pariksi päivää vielä ton sellaisen jäljen, että siinä on ollut jotakin meikkiä. Tai ottaa vielä ton Nyxin Hyönoud huulipunan, joka on tällainen todella kaunis, oikein vaaleanpunan sävy. Tätä voisi melkein sanoa, että tää menee oikein nudeen, mutta tää on kyllä ihan vaaleanpunainen. Sellainen pieni video. Meikki, joka sopii monen eri tilanteeseen. Toivottavasti tykkäsitte videosta ja toivottavasti tykkäsitte tällaisesta valmistaudukkaanssani puhettymiseen videoon. Jos tykkäsitte videosta, tilatkaa kanavaa, niin käykää lukemassa lisää minun blogistani blinkblinmami.blogspot.com ja nähdään taas seuraavassa videossa. Hei hei!